Tervehdys katsojat, ollaan tässä Tampereen lakalaivassa ja mennäänpä tosta Härmälä ohi niin, että heilahtaa. Katsotaan miten Härmälässä on edistynyt tää raitiovaunun valmistus. Tää raitiovaunun tien valmistus. Joo. Kävin tässä Wigrenillä lounaalla. Hinta oli 12,90. No oli se nyt ihan ok. Olisi siinä ollut vielä jälkiruoksi pannukakkoa ja jotain kreemeä ja oli siinä pullaa ja kaiken näköistä. Eli sinänsä monipuolinen. Mutta mulla on tuossa broilerissa, jos on joku määrätty broilerin mauste, mistä mä en tykkää, mutta onneksi sitä ei ollut niin paljon, että olisi jäänyt syömättä, mutta no joo. Sanotaanko, että on, että tuo Wigren 3/15 lounausta, että se voi olla, että osui väärän päivänä, mutta kyllä maahan tuli täyteen, olisi ollut sitten muuta särvintä, että siinä mielessä 12,90 on kohtuu hinnoissa. Ja nyt menemme tässä moottoritien ylitse. Ja tostahan pääsis toki suoraan tonne Pirkkalaan, Vartolaan, mutta kun mennään nyt Härmälän kautta, niin. Joo, kohta saavumme Koiviston kylään. Toki emme mene Koiviston kylän keskustaa, vaan ohi tästä näppärästi. Tuossa oikealla toi kallio, missä sisään on rakennettu sitä jätteenkäsittelylaitosta. Katsojat voivat kertoa, mikä sen nimeltään. Mä en nyt äkkipäätä muista. Ei ole sillä tavalla ollut oikeastaan tarvetta tutustua tähän tarkemmin. Mikä tää nyt oli? Tuossa se lukeekohan se tossa jossain. Se on vaan näköjään keskeeräinen viekin. Ainakin tuo kyltti on tossa. No. Oikealla on Koiviston kylän Prisma. Eli tulemme täältä Lempälän lakalaiva suunnasta. Mites bensan hinta? 2,099 olisi 95 hinta. Onko se paljon vai vähän? Sitähän vaikea sanoa. Se riippuu tarpeesta. Silloin kun kova on tarve, niin kaikki on halpaa. Sitten kun on vähän tarvetta, niin kaikki on kallista. Näinhän se menee. Kyllä tää nyt alkaa aika kevät näyttää. On kyllä hyvin tullut jo noita hiirenkorvia puihin, että vihertää mukavasti. Ja tuosta oikealle, jos pääsis nyt siihen Koiviston kylän keskustaan, mutta R-kioskia siinä on joku huonekalu, vaikka huutokauppajuttu joku. Tämmönen, eipä se nyt paljon mitään. Yksi pizzeria oli ainakin joskus. Ja ne on huutokauppa siinä näkyy olevan. Tästä Härmälän Hatanpää. Oikealle on Nekala ja suoraan menee keskustaan tuo moottoritie. ST1 on tuossa oli joskus aikoinaan Selli, mutta eipä ole enää.
Pääseköhän tuolta muuten kääntymään? Tuossa on ainakin merkki, että Kolmion kadulta Hatapää-valtio poikki. Se on varmaan toi, mikä tuossa on. Nyt kaupalle siitä taitaa päästä, mutta mennäänpä täällä. Joo, on siinä vasemmalle kääntyminen kielletty. Siihen on tullut Shell Express, kun Neste Express ja 2099 on Express-kortilla näköjään. Joo. Oikealla on Hatanpään koulu. Ja tästä me lähdemme kohti Härmälää kautta Partolaa. Aika hyviä tästä on vielä tähän mennessä ainakin päässyt, vaikka tietyöt onkin. Ja siinä on jo kiskoa näköjään pistetty, vai onko toi kiskoa? Tästä nyt ei näe. Ja tosiaan Hatanpään koulu oikealla ja kyllä siinä kiskoa pistetään menemään. Toivottavasti videolle näkyy. Eli tämä on tää Tampere-Pirkkala raitiovaunutien kiskoja siihen lykätään tässä Härmälän kohdalla. Hienosti ne tekee noissa osissa noja aina, että tuolla on pätkä tehdään tuolla ja pätkä täällä ja 2 maaria päälle ja silleen se edistyy. Bussi numero 30 menossa Pyynikin torille. Ja tämä kääntyy. Joo, tässä on taas toi kytki erilainen. Mä ajan taas toisella autolla, niin kestää taas sen hetken totuttautuu, mutta kyllä se tästä edistyy tämäkin homma. Tässä on tuo K-marketti. Onko tää nyt Härmälän K-marketti? Olettaisin näin. Joo. Härmälän koulu on tosi jossain vasemmalla. Kansakoulu, ei kun se on ala-aste nykypäivänä. Tuossa on toi baari, toi Pieteri. Karaoke näkyy mainostava. Ja täällä näkyy, että on kiskoa tehty vähän enemmän tuolla, kun on jo laitettu noin kiskon ympärille noin betonit. Härmälän kirjasto vasemmalla ja siinä taisi olla koulu samassa.
Äryjyrä ohitellaan tästä näin nätisti. Härmälä R-kioski oikealla. Joo, kyllä siinä terästä kuluu. Oikealla on Härmälän ranta. Sinnekin on tullut taloja niin hitokseen kyllä. Onhan tää maisema vähän muuttunut, jos tuossa on Partelokeskus vasemmalla. Tuossa oli alhaalla joskus kuntosalikin, siitä tuli muutaman kerran käyty. Siitähän on valovuosi aikaa. Olemme Partolassa ja tostahan voisi heittää melkein tuolta verkkokaupan kautta. Vai miten nää tiet tästä nyt lutviutuu, katsotaanpa. Joka käynnillä nää hieman muuttuu, mutta muuttuuko ihminen? Ja mihin suuntaan? Veikko Lavia tässä siteerattakseni. Tästä mennään oikealle. Tuossa on tosiaan tuo Partola-keskus. Ja siinä on vielä pizzeria, kampaamo, solariumi ja mitä joku tilitoimisto kun siinä oli. Eli se on Partola-keskus, joo. Ilma on kyllä suotuisa nyt kuvaamiseen, että se on myönnettävä tässä. Onko siinä armeija-auto taitaa olla? Siellä on City Marketti 2024H ja sitten tuossa on toi, mikähän keskus toi nyt on sitten, onko se Partola-keskus? Ei kun tossahan se oli äsken toi Veska on nimeltään toi. Siinä on Jyskiä ja Burger Kingikin on siellä. Peten koiratarvike ja tuo vasemmalla sitten on McDonald's. Mutta onhan tässä näitä. Hesburgeri taisi muuten olla ton Sittari-yhteydessä. Motonetti vasemmalla. Joo, Burger King, siinä on mainoskin. Tähänkin näköjään jotain tönöä tulee sitten taas. Kyllä täällä on kamalaa tää myllä. Mä en tiedä tuleeko se ratikka sitten tosta. En tiedä, en oo paikkakuntalaisia, niin en osaa sanoa. Mennään täältä pitää sitten mennä. Tuolta ei enää pääse toista kautta, ne on suljettu. Niin mennäänpä tästä sitten Prisma ja Rustan kautta Lidlille. Tossa oli ne pesuautomaatit ja muut, ne on lähtenyt pois. Jotainhan siihenkin rakennetaan. Eli kun aina miettii, että on niin köyhää ja ei ole rahaa, niin kyllä jollain näitä rahaa on, kun tää rakennetaan joka päivä. Paikat täyteen. Ei nyt joka päivä, mutta joka paikkaa rakennetaan hitokseen. Siinä on Lidli oikealla, Pirkkalan Lidl. Täällähän tullaan oikein ruuhkan kanssa. Katsastuskonttori. Tossa on muuten joskus käynyt katsastamassa, mutta siitä on aikaa. Mitä mieltä olette näistä muuttuneista maisemista, että mennään vielä tuohon Pirkkalan keskustaan, niin eikö siinä ole sitten, että ajeluvideolle tullut mitta?
pintaa ja syvyyttä. Tää on oikein hyvä ilma kyllä kuvaa. Mä tykkään, kun auringon paiste, niin kaikki näyttää niinku paremmalta. Jopa meikäläisen naamataulu, kun valoissa on, niin näyttää paremmalta. Joo, ei tää ole kestänyt vasta 15 minuuttia tää video. Eli toisin sanoen Lakalaivasta ajettuna Härmälän kautta tänne Partolaan noin 15 minuuttia, ei nyt mahdoton matka ajallisesti. Suoraan ajettuna 7 minuuttia ehkä. Puolet vähemmän. Oikealla menee pereen. En ole pitkä aikaa muuten sieltäkään ajanut, että voi olla, että sielläkin on tullut tönöä vähän enemmän kuin lääkäri määrää. Että sehän oli kova rakennuspuumi alla. Tässä on tää koulu. Iso kouluhan tääkin on. ST1 vasemmalla. Bensahinta on mutta ihan sama joka paikassa. Myös Neste Expressissä on 2099 on ollut joka paikassa bensa. Tämähän haisee jo kartellilta, hei. Mitä mieltä ootte? Ei minkäännäköistä kilpailua ole nyt, kun on sodat päällä. Tää on vähän tylsä kohta aina tässä, että tossa voisi olla jotain taloa tai muuta. No toki tuo sivussa on, mutta ehkä ne ratikkakiskot tähänkin sit tulevat. Ylähaikka on siellä. Ravintola HG, grilli, kesäisin auki. Haikka. Tässä muuten tuonne oikealle pitäisi olla joku hieno, tai siis hyvä kahvi- ja munkkipaikka. Pitäisiköhän harkita vakavasti siellä käymistä. Nyt kun ei ole live, niin ei voi katsojat kysyä, että mennäänkö keskustaan vai mennäänkö vai tehdäänkö niin, että mennään tuon keskustan kautta ja tullaan sitten takaspäin vähän matkaa ja mennään siihen kahvilan tai kartanon pihaan. Miten se voisi olla? Katsotaan nyt, kun mulla ei ole asemakaava mielessä. Tosta se varmaan menee, minne toi auto menee. Rantaniitty. Mä luulisin näin. Mut käydäänpä täällä ensin tää keskusta pörähtämässä tässä. Kahvila Seela siellä on. Kyllä näkyy olevan. Mutta mennään tästä nyt tän Pirkkalan keskustan. Partolassahan on enemmän vilskettä, vaikka se on vaan niinku osa tätä Pirkkalaa. Tää on varsinainen keskusta, mutta tää on vähän kuiva mun mielestä. Säästöpankki siinä on. Ja sit oikealla R-kioski. Vai onko sitä enää? Eipä oo, se on lähtenyt. Baari, siinä on joku, oliko Walter Sisu ja sitten tossa on supermarket. R-kioski on lähtenyt pois. Voisi katsoa vähän miten ajelee eteen. Siinä on Pancho Villa. Grilli Alko. Pirkkalassa on 2 alkoa. Toinen on tässä keskustassa ja toinen on tuolla
Hetkinen, onko se City Marketilla siellä? Ruokarobotti, ystävämme ruokarobotti painaa pitkää päivää. Joo. Kymmenen kilometriä tästä olisi Tampereelle. Ei mahdoton matka. Nyt kun löydettäisiin se kahvila vielä, niin. Siinä olisi hyvä paikka katsoa, että saisiko mukaan jotkut päiväkahvipullat siitä. Kahvila Seela, joo. Se on varmaan tänne. Tuo. Kahvila Seela ranta. No, on paikassa. Tietäjät tietää, mä voisin sanoa näin. Tässä on uimaranta. Se on varmaan tässä muuten. Kyllä, täältä löytyy kahvila Seela. Eli ei muuta kuin katsomaan tarjontaa.